Markkanen haastaa Ismail Vakoa, pääsee peittiin ja pojuttaa! No niin, Valtonen aivan piipussaan, Markkaselle pallo ilmaan! Ja voimalla alas! Popsimassa Kamoa, Markkanen, anna palaa Lauri! Tuli Seppälän kanssa, Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa toista köytää, Jantunen, Little, korin alle Lauri Markkaselle, joka saa pallon kopattua! Markkanen vapautuu pallottomasta skriistä ja naulaa jälleen. Viru Little tosiaan yhdessä takakentällä. Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa jälleen. Vapautuu Kamoan skriinistä. Markkanen koppaa, Markkanen hyppyttää, Markkanen heittää, Markkanen naulaa! Markkanen hieno koppaus, pahtaa korille ja käy leijapissa. Seppälä crossailee, heittää. Ei onnistu, Markkanen! Menee hyvä palloskriini. Markkasen poppi, Markkasen kolmonen. Uppaa! Crossailee, heittää stepbackillä, kolmosen lärviin, 46.